rakastakaa toisianne. Raamatusta Johanneksen evankeliumin luvusta 15. Jeesus sanoi oppilailleen: minä tottelen isäni käskyjä, ja hän rakastaa minua. Jos te tottelette minun käskyjäni, minä rakastan teitä. Jeesus jatkoi: sanon tämän, että te olisitte iloisia koko sydämestänne. Minun käskyni on tämä: rakastakaa toisianne niin kuin minä olen rakastanut teitä. Suurinta rakkautta on se, että antaa henkensä ystäviensä puolesta. Te olette minun ystäviäni, kun te toteutatte minun tahtoni. Jeesus sanoi vielä: te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät. Minä tahdon, että lähdette toteuttamaan minun tahtoani. Silloin te tuotatte hedelmää. Isä antaa teille sen, mitä te pyydätte häneltä. Jeesus toisti uudelleen: minä annan teille tämän käskyn: rakastakaa toisianne. Rukoilemme. Jumala, sinä olet luonut koko maailman. Kiitos, että sinä annoit poikasi Jeesuksen tulla ihmiseksi. Opeta meitä tuntemaan Jeesuksen rakkaus. Me kiitämme sinua armostasi. Rukoilemme tätä Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen.